kerran oli jumalolento, joka aiheutti kaikenlaista harmia ja mielipahaa ihmisten keskuudessa, jota jopa muut jumalat halveksuivat ja karttoivat. Ihmiset alkoivat kutsua kiusahenkeä perkeleeksi. Ukko ylijumala kuuli ihmisten ahdingon, ja hän komensi perkelettä painumaan hiiteen ihmisten mailta. Mutta perkele ei ukkoa kuunnellut. Joten niinpä ukko tarttui mahtavimpaan aseeseensa, ukon vasaraan. Ja sen yhdellä iskulla karkotti perkeleen ikäjäisiksi ajoiksi. Mutta perkeleen vannoi vielä palaavansa, ottavansa ukon vasara itselleen. Joten niinpä ukko ylijumala suuressa viisaudessaan piilotti mahtavimman aseensa ihmisten keskuuteen. Ja hän varoitti heitä, että perkele ei tule koskaan vasaraa saamaan, ellei sitä hänelle anneta. Mutta jos joku vapaasta tahdostaan vasaran perkeleille antaa, silloin olisi todellakin piru irti. Meneekö sulla tänään pitkään? Kyllä mä ennen pimiötä palaan. Jaksat paremmin hakata, kun on rievää suussa. No, puusahan se on tämä elanto aika pitkälle kiinni.